Mä oon nyt tosi tylsistynyt. Ja tulin juuri koulusta kotiin. Mä aloin tekemään ruokaa ja ajattelin, että voisin tässä kuvata samalla videon. Joten nyt tulee gourmet pastasalaatti tutorial. Feat grain anatomia. Come with me. Munhan niinku oikeastaan pitäisi nykyään tehdä näitä videoita englanniksi, koska Amanda haluu katsoa niitä. Amanda on siis meidän vaihtari ja mun paras kaveri Turussa. So, I'm gonna say some things in English. Or, oh my god, mitäs mä laitan tekstitykset? So clever, so clever. No tosiaan siis Lidlissä kävin tossa. Ja löysin, no siellä on nyt aina kaikkea jotain ulkomaalaisjuttuja. Niin Italian pastaa. Mä rikoin mun koneen yksi päivä. Näkeekö sitä edes? Se taittu tosta. Istuin sen päälle. Hups. Mut nyt grain anatomia ja ruokaa. Mä en tiedä missä meidän kattila on. Tänään on ollut aika rankka päivä. Nyt mä distractaan itseäni ruoanlaitolla ja syömisellä ja videon kuvaamisella ja höpöttämisellä. Nyt tuli viesti. Mä vihaan ihmissuhteita. Ne on niin hankalia. On nälkä. Mua aistaa. Ja mä en oo töihin. Mä haluan vaan... Äiti on pakastanut pestoa. Ja mun pitää heittää näitä tonne pastajoukkoon. Mä voisin vaan syödä nää kaikki mozzarella-pallot pelkkänä. Näiden pestojen kuuluisi tosiaan sitten sulaa tänne. Niinku... Tää toimii, mutta tää on vähän hankalaa. Okei, mä löysin tuolta jääkaapista tommosen oranssin peston. Nyt on top. Mwah.